Tutustutaan vielä kerran, eli mä olen Valeria ja sanotko nimesi vielä? Komu Laila. Joo. Ja minä vuonna sä oot syntynyt? 23. 14.1.23. Mun oli syntymäpäivä juurtansa hiljan, että mä täytin 95. Joo. Että noin. Joo, ja missä kaupungissa sä oot syntynyt vai onko sä muuttanut Ei, kun mä oon Urjalassa syntynyt että ei mä oon vasta 68 vuonna, kun me Tampereelle muutettiin, että noin mä oon Urjalassa asunut siihen saakka, että sieltä mä niin kun sotareisullakin olin silloin, että ettei me vasta sitten kun meidän autot myytiin, niin muutettiin Tampereelle, että ja kun lapset oli koulun käynyt, niin ei siellä maalla paikkoja ollut, niin täytyi sitten ne tulla. Tämä poika on ajanut näitä kaupunkibusseja siitä saakka. Hän oli heti pääsi siihen ja sitten nuorempi poika on Lahdessa koulussa oli ja jäi sinne asua. Ja tytär meidän on sitten siinä vaiheessa meni tuolla ulkomaan reisun teki ja tapasi sieltä yhden saksalaisen arkkitehdin ja sitten meni 74 vuonna naimisiin. Hän on Saksassa asuu sitten, että lapset on sellainen huja-haja, vaikka en tänne sen enempää ole, mutta kumminkin, että mutta mä oon ollut itse sitten ihan kotona niin kauan kuin meillähän oli autoja silloin ja mä sitten hoidin sen koko ruljansin muuten, mutta sitten kun mä Tampereelle tulin, niin täällä oli toi perhepäivähoitajakurssi ensimmäinen silloin kaupunki piti, että mä pääsin sille ja mä pääsin sitten heti noita lapsia hoitaa. Mulla oli heti sitten kun me rakennettiin silloin tää talo siinä vaiheessa, mä olin toisessa päässä, me asuttiin ja poika rakensi tämän pään, niin että tehtiin, että meillä oli lapsille tilaa, sitten mulla oli sitten 4 lasta jatkuvasti hoidossa aina ja loppuaikana oli jo sitten kun siihen aikaan oli erilaista tämä lastenhoito, kun jos oli varalapset, sitten jos joku toinen sairastui, niin sieltä jos oli sisarukset, tuli 2 lisää ja sitten silloin tuli 2 hoitajaa sairastui, toinen sairastui syöpään ja joutui pitemmäksi aikaa pois ja toisen lapset mikä sen tuli, niin mulle tuli 4 lasta ylimääräistä sitten, mulla oli 4 ensin mutta silloin aikaan ne täytyy ottaa, kun on ne paikat sovittu sillä lailla, ettei ja sitten se oli sitten kun mä eläkkeelle jäin, mä jäin 63 vanhana eläkkeelle, että mä siihen saakka sitten mulla oli ne viimeiset pari kuukautta, kun nyt oli niitä 8 lasta sitten, mutta eihän ne nyt enää, nehän viedään päiväkotiin taikka muualle, eihän nyt enää saa niin monta lasta pitää. Mutta se oli silloin, ei siinä mitään, että niitä kanssa täytyy pärjätä vaan. Ja meillä oli tuolla, kun silloin kun tämä rakennettiin tämä talo, niin me tehtiin, että meillä oli tilaa, sitten meillä oli lastenhuoneet erikseen ja sillä, että mahtui hyvin niiden kanssa olleen ja nyt tiesin oppi siihen, kun vanhemmalle ensiksi opettiin, että missä syödään ja missä leikitään. Se piti seuraaville sitten selvitykset, että kun täällä ollaan, niin ei niiden kanssa mitään vaikeuksia tule. Ne pitää yhäti, vaikka ne on nyt jo yli 30 vanhoja, on niissäkin ne lapset, niin ne pitää yhteyttä yhäti nytkin vielä, että ei ne varmaan paha ollut. Mä olen Jyväskylästä ja tuolla Kauhajoelta ja tuoltakin käy semmoisia, mikä asuu nyt pitkällä muualla, niin on kyllä ihan että ei. Joo. No silloin kun sota alkoi, oliko se silloin Tampereella vai missä kaupungissa? Joo, silloin Tampereella mä olin silloin sitten, että eihän mä olisi eläkettäkään muuta mistään saanut, että mä olin kun mä ollut vieraalla töissä ollut koskaan muualla kuin mä kotona, kun ne kotohommat heti kun meillä autoja oli ja niin ei siinä eläkettä mistään saanut silloin se oli sitten ainoa mikä mä täältä sitten sain täällä Tampereelta, kun mä täällä perhepäivähoitajana olin, niin mutta ihan mukava homma sekin oli, mutta kyllä silloin oli, kun niillä kurssilla oli, niin sanoi moni, että ei he kyllä niin kauan ollut semmoista hommaa tee, että he eläkkeelle siitä, mutta mä olin sitten vaan, kun ei niiden kanssa mitään, oli ihan hyvin pärjättiin, että kyllä ettei aina. Joo. No siis miten kun sä olit niin silloin Tampereella, kun sota alkoi, niin miten Tampereella niin ilmoitettiin siitä, että sotan alkoi? Oliko se jotenkin radiossa vai sanomalehdessä? Kun se oli sanomalehdessä, oli ilmoitus, että kaupunki pitää
perhepäivähoitajakurssin nyt otetaan, että me ollaan niin kuin kaupungin työntekijöinä sitten ja mä menin sinne kurssille, meitä oli kyllä aika monta siellä sitten, että ja sain niitä lapsia, mulla oli silloin jo tarjottu kyllä noita yksityisesti hoitoon tuttavia lapsia oli siinä ollut ja sitten oli vähän aikaa, että ei me tässä silloin asuttu, me asuttiin tuolla toisella puolella Kisamaalla silloin, mutta mulla oli ne lapset siinä ne yksityiset, mutta sitten joutui jättämään pois, kun niin kun kaupungilta tuli, niin kun kaupungin työntekijänä oli, niin oli vaan sitten mikä kaupunki määräsi sitten, mutta silloinhan sai niin hyvin, kun kaikki täällähän oli opiskelijoita paljon, niin Tekussa oli sillä, että vaikka toinen oli töissä ja toinen oli Tekussa, niin ne sai lapsensa hoitoon, niin kaupungin perhepäivähoitoon, niin se oli hyvä niille sitten, että ja semmoinen varma paikka sitten, että ihan mukava. Etten mä yhtään, se oli ihan mukava. Ja lasten kanssa pärjää hyvin aina, näissä paljon paremmin kuin monen aikuisten kanssa. Mutta oliko se työ rankkaa tai vaikka on niinku kysymys lapsista, mutta saattahan se rankkaakin olla? Kyllähän se semmoista oli, kun ajattelin, että niin kun silloin vallan kun täälläkin kun raput on alas ja tuollakin päässä menee yhteen suuntaan raput, niin kun oli juuri pukenut lapset ja laittanut päälle ja sitten sanoi, että nyt heitin tulee pissahätä, no viepäs takaisin ja toiset odottaa ja riisua taas ja viedä sitten ja kyllä se semmoista, että tuolla joutui konttaamaan ja menneen pihalla, mutta en mä tiedä, kyllä sitä aikansa kuluksi teki ja ihan hyvin, kun lasten kanssa pärjäsi niin paljon hyvin, että ne oli ihan hyvä. Monet sanoikin ne äitikin kyllä, että paljon parempi äitisää niille ole kuin he ovat. Joo, ja siinä varmaan kehittyy semmoinen rutiinikin. Joo, sitten kyllä, niin. Eikä yhtään koskaan, että kun monta kertaa ei millään lähteä kotiin, jos siten, että kyllä ne siinä mielessä, että ei niillä varmaan ihan paha ollut olla. Eikä koskaan me vanhempien kanssakin oli kyllä ihan hyvä, kun ei me ollut ikinä tullut riitaa vanhempien kanssa. Me sovittiin kyllä, kaikki oli hirveän mukavia kyllä, ettei niin kuin sitten kun mulla seuraavaksi, kun mä eläkkeelle jäin, niin mä sanoin, kun tuolta jäi sitten tuosta eteenpäin yksi hoitaa niitä samat lapset sai, niin mä sanoin, sä saat niin hyvät lapset, ja ne on niin hyvin opetettu nyt, ja eikä ne ollut kuin vähän aikaa, ja niille tuli heti riita vanhempien kanssa ja kaikkea. Ne joutui sieltä pois, että en tiedä mikä niille tuli, että ei lapsissa ainakaan mitään vikaa ollut, että kyllä oli ihan, että ja kyllä lasten kanssa täytyy vaan aina muistaa se, kun syömäänkin ruvettiin, että mikä ruoka on kenenkin herkkuruokaa tai mieleistä, niin antoi sille aina ensimmäiseksi, että sieltä voi kun on hyvä, no sitten se meni kaikille, mutta jos oli sanonut semmoiselle, mikä ei olisi tykännyt, niin se olisi sanonut, että ei hän tykkää, niin ei olisi kai kukaan tykännyt, ja sitä täytyy aina miettiä semmoiset, että siinä oli semmoista suplimista niiden kanssa, että ja ne oppi siihen sitten ihan, että kyllä niiden kanssa persin, mä tiedä, kyllähän ne mennä täytyy ja köyriä ja myllätä, mutta ei se mitään, kun työksensä teki, niin ei se. Ja olin terve, että mä oon sillä lailla sairastanut mitään, että mitä nyt tämmöisiä vanhoja kremppoja tulee, että tää nyt haittaa, tää silmä haittaa mua aika paljon juuri, kun se ei näe, kun tahtoo mennä kaikki vähän pieleen, mun ei näe oikein, ettei. Joo. Ja ketkä sun vanhemmat olivat ammatiltaan? Ne oli maanviljelijöitä ja oli ihan, että mä oon ihan maalta kotoisin maataloutta, meitä on 10 sisarusta ollut ja ne on eikä me ole ikännässä, me käydään niin paljon toisissamme yhät, ei me tee henkisiä enää kuin 4. Mutta meidän kuoli äiti sillä 48 vanhana ja mun jäi nuorempi sisko jäi 2,5-vuotiaaksi ja toinen jäi 5-vuotiaaksi ja kaikki me 10 me jäimme sitten, ne meitä hoitoviime sitten, eikä isä oli vanhempi, sitten 15 vuotta äitiä vanhempi, mutta isä ei mennyt uudestaan naimisiin, että me pysyttiin se porukka siinä yhdessä ja me on yhäti ollut, se on varmaan tehnyt sen, että me on sen takia pysytty sillä lailla, kun me jouduttu heti pienenä toinen toisiamme hoiteleen, että ja siinä sitten maalla kotona, kun äiti kuoli, niin yksi joutui lehmiä hoitaa ja toiset teki kuka mitäkin. Ja mä olin ompelin siihen aikaan, niin mä ompelin vaatteita lapsille, toiset tehtiin vaatteet kotona ja sitten ja ruokaa laitettiin ja kuka mitäkin teki ja pojista yksi rupesi leipoa ja kaikkea. Että hyvin me on siinä mielessä on mennyt, että ettei siinäkään ollut. Ja kun on tottunut siihen
lasten kanssa olleen jo heti pienestä alkaen, niin se oli noin silloin, meni täälläkin niin noiden kanssa hyvin, niin vähän, että tiesi kuinka niiden kanssa mennään. Että kyllä se aina järkensä täytyy käyttää, että kuinka kullekin puhuu. Että, kyllä, että Joo, tosi kiva, että teillä oli sellaista yhteistyötä, että te niinku pääsitte eteenpäin. kyllä, niinhän oli. Että, ja täällä oli Tampereellakin oli silloin alkuun, kun noin, ja täällähän oli, ei ne nyt enää varmaan ole sillä, että noi perhepäivähoitajat aina kerääntyy yhdessä ja puhuttiin vähän kaikkia asioita, mutta ne on kyllä jo erilaisia, eikä niitä kun ei enää ole kuin se 4, vaan kaikilla, ettei ole sillä lailla, että se oli siihen aikaan, kun minäkin aloitin, niin se oli erilaista se kaikki, että, mutta noin eihän se palkka nyt iso ollut siinä, mutta kun mä kotona olin ja kotohommat ei muutenkin, niin enkä mä ollut vieraalla ennenkään töissä ollut, niin mä olin tyytyväinen siihenkin ja mä ompelin sitten välillä liikkeeseen ja semmoiset välitöinä, että ei. Joo. Ja oliko joku sun vanhemmista osallistunut sotaan? Ei, jos äiti olisi joutunut, äiti oli Lotissa silloin kun se sota alkoi, tai en tiennyt silloin että se sota alkoi, mutta kun mä olin niin paljon iso silloin, mä olin vasta 16 vanha kyllä, että noin, mutta meillä oli kotopaikka oli keskellä kylää ja ne kerääntyi aina suojeluskuntalaiset ja lotat meille. Ja sitten noin, no sitten mitä piti aina monittaa niitä suojeluskuntalaisia, niin no isä oli vanhempi, niin isä oli siellä kulmalla hommissa, ei sekä joutunut sotaan. Ja sitten noin äiti ei sitten, kun meitä lapsia oli 10, niin eihän äiti voinut lähteä, niin mä pantiin sitten äitin tilalle. Että vaikka mä en Pikkulotissa ollut, ei siellä ollut Pikkulottia, mutta mä pantiin niiden isojen lottien joukkoon, niin sitten mä pantiin sitä suojeluskuntaporukkaa monittaan, sitten Urjalan asemalle mentiin ja sieltä junaa ja sinne, kun se 39. päivä, niin lokakuuta, niin, marraskuuta, niin noin, niin silloin sen porukan mukana meni ja enkä mä tiennyt, että mä sotaan joudun, mutta kun niitä monittaa täytyy, niin siinä joutui mukana menneen sinne, että kyllä siitä jo huomasi matkalla, kun jouduttiin junasta monta kertaa mettää hyppää, kun ammuttiin junaa ja tavoittiin, että se tuli ihan niin kuin sattumalta se sotaan lähtö, että eikä isä ja äitikään olisi varmaan päästäneet, jos olisi tiennyt, että mä sinne sotaan joudun, mutta he vaan luuli, että mä menin kun Urjalan asemalle saakka. Meiltä oli siitä päälle 20 kilometriä niin matkaa, niin luuli, että mä vaan menen sinne niitä monittaa sitten niitä miehiä, mutta noin, ei minkäs siitä sitten joutui, ei meitä ollut kuin 3 sieltä Urjalasta lottaa, mikä noin jo menimme sen porukan mukana ja sille reissulle jäi sitten, että siinä meni se talvisota ja sitten noin välillä pääsin kotiin, mutta sitten kun taas tarvittiin välirauhan aikana tuolla Virolahdella niitä Vinnetussuomaan miehiä monittaa, niin mä joudun sinne, taas mä olin siellä sen välirauhan aikana ja sitten taas kun tämä toinen sota alkoi, niin sinne sitten taas kun mä kerran olin toisessakin ollut, niin mä joudun tähän toiseen saman tien, että ei niissä kysynyt sitten, että menenkö mä vai eikö me, kun ei ollut vaihtoehtoa. Niin, että se oli meni ja no ei sitä osannut silloin, että mä olin niin paljon nuori eikä silloin nuorena ymmärrä pelätä sillä lailla mitään, että kyllä mä sielläkin, että ihme kun hengissä oli tämmöinen niin kuin tästä tuohon kassiin tai pussiin, niin noin oli just ryssä tähtäisi tuolla kiväärillä siinä ojan reunalla ja mä menin tällä puolella ja komppanian päällikkö oli ja toisella puolella me haettiin keittokenttien paikkaa ja sitten noin se saatiin se mies kiinni siitä ja no niin sanoi sitten, että kun ei hän ampunut, kun hän niin oli hyvällä paikalla, että sanoi, että ei hän ammu naista, että jos se komppanian päällikkö kiitteli, että jos hän olisi siellä puolella, niin olisi voinut päästä henkestänsä, mutta kun mä onneksi olin siellä puolella, missä se mies kähtäisi, niin säästyi henkestänsä ja että kyllä mä niin lähellä kiväärin pyssyä on luon, että kyllä siinäkin, että kyllä henki olisi voinut mennä, kun olisi semmoinen ollut, mikä ampuu, niin se olisi voinut ampua, ettei olisi sitä varmaan tommonen pysäyttävä tilanne. Kyllä niin, että jos olisi ollut semmoinen, että hän ampuu ihminen kuin ihminen, niin ettei sitä katso, että se nainen on, niin että kyllä monta kertaa jäljestäpäin ajattelin, että kyllä se aika täpärällä ollut on ja monta muuta kertaa on ollut kyllä sota-aikana, kun meitä ihan ammuttiin ja me jouduttiin semmoisissa paikoissa olleen ja yön aikana mitä ruokaa keittää, ettei noin ja viemään. Hevosella vietiin sinne
etulintaan päin niille miehille kärryille ja taikka talvilla reellä ja tontissa niin noin ruokaa, niin yksistään joutui pyssy. Annettiin semmoinen pistooli meitille ja sanottiin, että kun jos tulee, niin mutta missä sieltä, jos se olisi joku tullut ja ampunut, niin eihän siinä olisi kukaan pystynyt itse mitään tekemään. Että se oli ihan yhtä tyhjän kanssa semmoinen, että meitä opetettiin ensiksi ampumaan, kun siellä rinteessä oli sauna, niin jos me osasimme sen saunan savupiipuun, niin sitten saimme sen pyssyn, mutta yhtä kaikki se on, niin ne ryssät siellä olossa ja savupiipun paikalla. Kyllä se niin hullua oli kyllä siihen aikaan. Mutta ei silloin nuorena osaa pelätä semmoisia. Joo, mutta ainakin kuulostaa tosi pelottavalta. Niin, varmaan ei nykyään, enkä mäkään lähtisi enää, eikä nykyään nuoret varmaan kukaan menisi kyllä, kun osaisi ajatella, että mutta en tiedä, enkä mäkään ollut semmoinen kovin arka ollut, että kun oli tottunut kotona, kun meillä maavaikassa oli, meillä oli karjaa ja peltoja ja kaikki, me joudumme kaikissa töissä olleen, niin olin kaikkiin tottunut menneen töihin, niin ei sitä parantunut mistään, eikä osannut pelätä mitään. Kaikkia tehtiin mitä eteen tuli, ettei. Joo. Kyllä, että. Nyt on vaan tottunut tekemään sitä työtä ja niin, että se on kaikki tehdään niin, että siihen aikaan maalla tehtiin sillä lailla, että kun oli naapureita oli ja sukulaisia niin taloissa, niin ei me, silloin nuoret miettiäkin, kun oli paljon, niin ei me rahaa mistään saatu, mutta me käytiin niin vuorovastaan naapurissa töissä, niin ne tuli taas meille, ettei tarvinnut sitä työväkeä ostaa, että me vuorotellen tehtiin sillä toinen toisillensa, että se oli, että se tehtiin töitä aina, ettei, vaikka ei palkkakaan saanut, ettei syksyllä aina sitten isä kun viljaa myi, niin silloin sitten sai rahaa siitä, kun se viljaa myi, niin siitä sai niitä kesätöistä se vähän. Mutta no niitä kun iso lauma oli, niin ei siinä. Mutta eikä mukaan ole sodassakaan mennyt mun veljeni vanhempi veli, mä oon toiseksi vanhempi. Mun oli yksi veljeni vanhempi, siltä ei, kun se haavoittui sillä ja mitä sirpaleita oli pitkin, mutta silmä meni siltä. Toinen mä sitten kyllä munkin täytyy tällä yhdellä silmällä pärjätä, kun sekin pärjäsi, sillä meni sodassa se toinen silmä ja eli melkein 90 vanhaa saakka. Ja se yksi ajoi autoa pimeässä ja hämärässä ja kaikissa, että kyllä se noin, että kyllä munkin pitäisi, mutta en mä ole keri tähän tottuu vielä yksi ilmeisyyteen, että se kuvataan veteen, niin kyllä, että ei.